Noin. Tallennus on aloitettu. Hienoa. Ja sitten muuten me taidetaan pitää nyt nämä kamerat kiinni, ihan varmistetaan sillä myöskin, että tämä yhteys varmasti sitten toimii. Mutta lämpimästi tervetuloa kaikille ja meillä on nyt tässä 1,5 tuntia aikaa sitten ottaa vähän esimakua tähän uuteen, tähän Ura X-palveluun. Lähdetään liikkeelle. Lähdetään liikkeelle, kun toimii vielä diatkin tuosta. Eli niin kuin mainittu, niin 1,5 tuntia meillä on aikaa. Me tuossa kerrotaan ensin lyhyesti vähän Anniinan kanssa, jotka ollaan nämä pääjehut tässä taustalla itsestämme. Ja ehkä meidät moni siellä kuulija tuntee parhaiten näistä meidän Opopassi-meiningeistä aikaisemmin. Ja jos ette tunne, niin pari sanaa meidän Opopassi-palvelusta, joka on meidän ensimmäinen digitaalinen palvelu nuorille suunnattu tulevaisuuden suunnittelun työkalu. Ja sitten mennään tähän itse Ura X-palveluun. Kerrotaan hiukan sen kehityksestä, mitä on jatkunut tässä viimeisen muutaman vuoden ajan. Ja sitten sukelletaan syvemmin ihan sen Ura X:n sisältöihin ja ominaispiirteisiin. Tuossa sitten kello 11 aikaa, eli tunnin päästä, saadaan meidän asiantuntijapuheenvuorot esittelemään meille tuommoista toimialaesittelyä, metsäalaa. Pauliina Aarnivuo tulee sieltä Metsäteollisuus ry:stä. Ja sitten tämmöinen konkreettinen työpaikkaesittely puolestaan tulee Nordeasta. Pankkityön mahdollisuuksia tulee esittelemään meille Kati Kemel Nordeasta. Ja tässä taisikin heti olla noista kysymyksistä. Eli kun me tässä Anniinan kanssa yhdessä tätä vedetään, niin katsotaan kuinka hyvin meillä on aikaa tuota chattia lukea, mutta sinne toki voi laittaa kysymyksiä ja kommentteja jo tässä matkan varrella. Me pyrimme parhaamme mukaan niihin vastailemaan jo tässä kick-offin aikana tai sitten ainakin lopussa, jos ja kun jää aikaa. Ja jos aikaa ei sitten jää, niin sitten vielä sähköpostilla jälkeenpäinkin voidaan niihin palata. Mutta toivotaan semmoista interaktiivisuutta toki teiltä yleisöltä myös. Ja todellakin me olemme Satu Alatalo ja Anniina Järvinen. Me ollaan opinto-ohjaajataustaisia. Ollaan tuolla Joensuun yliopistossa, silloisessa nykyisessä Itä-Suomen yliopistossa opiskeltu maisteriohjelmassa opoiksi. Ja meillä on aina ollut sellainen intohimo kehittää jotakin uutta ja innostavaa nuorten tulevaisuuden suunnittelun tueksi. Me oltiin aikoinaan kämppiksiäkin itse asiassa siellä Joensuussa ja nyt ollaan jo useampi vuosi sitten puuhattu näiden erilaisten digitaalisten palvelujen ja ehkä kouluttamisen parissa, et ei olla enää koulussa niin sanotusti töissä. Kaiken tämän taustalla toimii tämmöinen yritys kuin Opo.Oy ja se on yhteiskunnallinen yritys, eli semmoisen merkin saa vaan silloin, jos on yhteiskunnallinen missio ja meillähän se on niin kuin auttaa nuoria paremman tulevaisuuden rakentamisessa. Ja sitten kaikki tämä perustuu pitkälle myös meidän ihaniin yhteistöihin ja yhteistyökumppaneiden kanssa toimimiseen, jotka sitten pystyvät tuottamaan näitä aitoja kurkistuksia vaikkapa työelämään ja toimialoihin, mitä tässä tilaisuuden tuolla jälkipuoliskolla saattekin kuulla. Niin me teemme yhteistyötä sellaisten kumppaneiden kanssa, jotka aidosti haluaa myös tukea nuorten tulevaisuuden suunnittelua. Meillä on myös oppilaitoksia paljon yhteistyökumppaneina. Ja me puhutaan Opopassin palveluperheestä, koska opopassi.fi on se meidän ensimmäinen palvelu, mutta nyt tulee sitten oikeastaan 2 uutta palvelua. Tänään zoomataan tuohon Ura X:ään ja sitten vielä tiedoksi, että syksyn mittaan on tulossa tuo OPX-puolikin, niin siitä tuossa taitaa yksi dia olla siitäkin jo mainintana tässä kohtaa. Mutta Opopassi, tulevaisuuden suunnittelun palvelu, sehän on pääasiassa lukiolaisille, mutta myös muille nuorille, ja se on jo vuodesta 2018 asti toiminut. Ja nyt, juurikin nyt, tai eilen illalla ehkä on laitettu tuo urax.fi sillä tavalla julkiseksi, että se on nyt kaikkien käytettävissä tästä eteenpäin maksutta ja toimii nettiselaimessa ilman kirjautumista, niin kuin kaikki meidän palvelut. Ja se on tämmöinen
työelämä-urasuunnittelupalvelu, mutta toki siellä on tulevaisuuden suunnittelu jatko-opintoihin, kaikkeen tähän ohjauksen saralla liittyviin asioihin tietoa. Ja siinähän on pääkohderyhmä peruskoululaiset ollut suunnittelun lähtövaiheessa, mutta toki se sopii ihan kaikille nuorille omaa tulevaisuutta pohtiville. Ja OPX:stä, niin kuin sanoin, niin myöhemmin siitä on tuolla tulossa dia, mutta se on opetushenkilöstölle suunnattu palvelu, joka tulee osaksi tätä meidän Opopassi-palveluperhettä. Noiden meidän digitaalisten palvelujen lisäksi meillä on sitten esimerkiksi tuossa on numerot 1, 2, 3, niin meillä on näitä koulutuspalveluja, jotka on saattanut olla meidän vaikka Opopassin käyttökoulutuksessa tai jossakin muussa meidän järjestämässä koulutuksessa. Meidän koulutukset on pääasiassa suunnattu ohjaushenkilöstölle, opoille, uraohjaajille ja niin edelleen. Meillä on viestintää ohjaajien suuntaan. Meillä lähtee uutiskirja 4 kertaa vaikkapa vuodessa. Ja sitten meidän somekanavat, niin tervetuloa seuraamaan, jos haluatte pysyä kuulolla, että mitä kaikkea on tulossa, niin meillä on noin Opopassi Opot-ryhmä ja Opopassi Facebookissa vaikkapa ja Instagramissa myöskin pidetään teitä ajan tasalla ja linkkaristakin löydymme. Tässä meidän nostokoulutuksista, eli jos joku haluaa ottaa enempi Opopassia haltuun ja ei ole ehkä ennestään vielä käynyt meidän käyttökoulutuksessa, niin meillä on marraskuun 13. päivä tulossa tuommoinen parituntinen. Tuossa on ilmoittautumislinkki sinne. Anniina voi vaikka heittää sen tuohon chattiin, niin voi tulla itse tai sitten antaa kollegalle vinkin siitä, että sehän on lukiolaisille suunnattu palvelu, joka sopii kaikille nuorille yhtä lailla toiselle asteelle eritoten. Ja sitten meillä on tämä toinen ura kick-off, eli jos nyt joku kollega tai muu tuttu ei päässyt tähän tilaisuuteen, niin parin viikon päästä 22. päivä 10. on sitten vastaava tilaisuus. Niin Anniina voi tuonkin ilmoittautumislinkin heittää vielä chattiin, mutta sehän on tullut teille myös sähköpostilla. Ja sitten vaan tiedoksi, että meillä on todellakin näitä aiempia koulutuksia ollut muun muassa Opo AI, tekoälymahdollisuudet opinto-ohjaajille. Siellä oli monia satoja opinto-ohjaajia tai ohjaajia. On ollut parikin toteutusta. Meillä on nuoren oma talous- ja hyvinvointikoulutus muun muassa. Ja tämmöisiä vastaavia on jatkossakin tulossa. Eli kannattaa vaikka seurata meitä uutiskirjeessä ja sitten jatkossa tuolla OPX-palvelussa noita aina sitten ilmoitellaan. Tässä pari faktaa, kun lupasin, että ne, jotka ei tunne Opopassia, niin vielä sen tarinasta vuodesta 2018 asti on ollut Opopassi ilmaiseksi kaikkien käytettävissä. Sehän perustuu, se on alun perin suunniteltu tuon Opo 2 opintojakson, lukion opintojakson ympärille. Siellä kerätään semmoisia pisteitä ja siinä voi muodostaa sen yhden opintojakson etenemällä sen Opopassin avulla. Tai sitten sieltä voi käyttää yksittäisiä osioita ohjauksen tukena. Siellä on vaikka hyvin suositut ne meidän jatko-opintopolut ja muut hyvät sisällöt. Sitten Opopassi voitti muutama vuosi sitten, niin meidät kutsuttiin opetushallitukseen, niin oli hieno tilaisuus. Niin e-oppimiskeskus on yli 20 vuotta palkinnut parhaita digitaalisia oppimisratkaisuja, niin Opopassi nappasi sieltä yleisön suosikin ja tämmöisen kunniamaininnan. Eli on ihan hienoa tunnustusta saatu silleen ohjauksen oppimateriaalikentällä myös. Opopassilla on yli 377 000 käyttäjää ollut kaikkien näiden vuosien aikana ja yli 4,3 miljoonaa sivukatselua. Ja sivuillakin käytetään tietysti paljon, aikaa käytetään, koska sitä käytetään oppimisen tukena siellä kouluissa tai ohjauksen tukena. Sitten Anniina, let's go. Tämä hahmo viittaa nyt sitten jo tähän tulevaan UraX-palveluun. No niin, tervetuloa nyt sitten tämän uuden palvelun kehityksen ja sisällön pariin. Tästä ehkä vähän sellaista taustaa, että tämähän on ollut pitkä prosessi. Varmaan noin 5 vuotta sitten jo meiltä ollaan pyydetty, että olisi kiva, kun olisi peruskoulun puolelle myöskin jotakin materiaalia tarjolla. Ja se on se ajatus jäänyt sitten hautumaan meille. Ja no, siinä on ollut kaikenlaista
juttua, mitä ollaan mietiskelty, että intoa meillä on ollut kyllä tähän kehittämiseen, mutta tosiaan sitten vuonna 2023 aloitettiin tämmöinen aika perusteellinen taustakartoitus. Eli me haluttiin oikeasti saada se ymmärrys, että mitä tarvitaan vai oikeastaan tarvitaanko enää mitään materiaalia opojen tai ohjaajien käyttöön. Ja me tehtiin haastatteluja opoille, opettajille, muutamille yritysten edustajille ja muutamille toimialojen edustajille. Ja haluttiin saada sitä tietoa, että mitä sinne oikeastaan niin kuin kaivattaisiin sille materiaalipuolelle. Osa osallistui tosiaan noihin ihan haastatteluihin, yksilöhaastatteluihin, ja sitten me laitettiin tämmöinen kysely myöskin valtakunnallisesti liikkeelle. Ja sieltä sitten selvisi se, että kyllä tarvetta olisi, ja lähdettiin seuraavaan vaiheeseen, eli palvelun innovointiin. Ja me pidettiin tämmöisiä innovointityöpaja pidettiin täällä pääkaupunkiseudulla, johon osallistui ohjausalan ihmisiä eri koulutusasteilta. Se oli tosi jotenkin sellainen, että saatiin tosi paljon sitä sellaista esimerkkejä, että mitä kaikkea oikeasti sinne voisi lisätä, saada semmoinen toimiva materiaali ja lähti sieltä lennokkaita ideoita liikkeelle. No toinen sitten pidettiin tuolla Rovaniemellä opopäivien yhteydessä, että siellä myöskin pääsi sitten vaikuttamaan siihen, että mitä esimerkiksi työelämäsisältöjä sinne tarvittaisiin opojen avuksi. Sieltä päästiin sitten tähän palvelun kehitysvaiheeseen, eli meille sitten alkoi pikkuhiljaa selvitä se niin sanottu ongelma, mitä me lähdettiin ratkaisemaan. Eli sieltä nousi muun muassa sellaisia asioita kuin, että materiaaleja on kyllä paljonkin ja tosi hienoja, laadukkaita digitaalisia kirjoja, ja heti meille tuli sitten siitä idea, että ehkä sen pitäisi olla sitten vähän toisenlainen kuin tämmöinen digitaalinen oppikirjatyyppinen ratkaisu. Ja yksi sitten, mikä sieltä nousi aika monella, oli se, että tämmöisen ammattialojen, toimialojen esittely oli hyvin haasteellista, että mitenkä sitä laajasti nuorelle esittelisi sitä tarjontaa. Muun muassa tällaisia. Ja sitten toivottiin ihan nettisivupohjasta materiaalia, joka olisi helppokäyttöinen. Meillä on tähän ympärille tullut sitten opojen kehittäjätiimi, joka on viime keväänä kokoontunut kerran kuukaudessa pohtimaan tätä sisällöllistä antia tämän URA-X:n suhteen, ja todella upeita ideoita sieltä on lähtenyt sitten muotoutumaan, mitä kohta sieltä voitte sitten kurkkia. Muun muassa opojen kehittäjätiimi on ollut vahvasti tehtävien tekemisessä mukana. Sitten me ollaan käytetty, opojen kehittäjätiimistä voisi ehkä sen verran mainita, että tiimi jatkaa toimintansa tässä vielä tämän syksyn nyt ainakin, joten saadaan sitä arvokasta palautetta sieltä kentältä myös tästä kehittäjätiimistä ja sitten myös teiltä. Asiantuntijapalveluja ollaan tietysti jonkun verran käytetty, esimerkiksi graafista suunnittelua, ja muun muassa vaikka tämä hahmo on graafisen suunnittelijan luoma. No, nyt ollaan vaiheessa 4, eli lanseeraus ja sitten tämä jatkokehitys. Eli nyt tänään tapahtuu tämä lanseeraus ja palvelun käyttöönotto. Siitä nyt ehkä semmoinen, että palvelua vielä viimeistellään ja kaikki jatkokehitysideat otetaan huomioon ja laitetaan sitten toimivat käytäntöön. Testausta tapahtuu, mutta tosiaan
vapaasti voi käyttää materiaalia, mutta siellä tosiaan saattaa nyt tulla vielä tämän syksyn aikana joitakin muutoksia sinne sisältöihin tai pieniä ulkoasumuutoksia. Me halutaan kiittää kaikkia, jotka on osallistunut tähän kehitystyöhön. Eli tosi tärkeää työtä on opot ja muutkin ehkä ohjaajat tehneet tämän palvelun kehityksen suhteen. Halutaan myös kiittää yrityksen edustajia ja toimialojen edustajia, jotka ovat olleet tässä mukana vastailemassa meidän kyselyihin ja kinkkisiin kysymyksiin, että mitä taas sieltä puolelta niin kuin odotetaan, että siinä palvelussa voisi sitten olla nuorille ja opoille tarjolla. Kiitos kaikille työpajoihin osallistuneille. Teitä oli sen verran osallistujia, että valitettavasti ei voida tässä ihan nimeltä kaikkia mainita, mutta tiedätte ketä olette, niin tosi suuri kiitos teille. Ja tässä mainitaankin sitten kehitystiimin jäsenet. Siellä on muutamia, jotka oli viime keväänä, Tiina ja Hanna, ja sitten osa on ollut mukana viime keväänä ja jatkavat myös sitten nyt syksyllä. Tosi iso kiitos sinne päin. Varmaan tänään siellä muutamia teistä paikalla. Meillähän Sadun kanssa on aikaa itsellämme siitä, kun me ollaan oltu peruskoulun puolella töissä, että enemmän me ollaan tehty opon hommia molemmat lukiokoulutuksessa, joten senkin takia meillä oli todella tärkeää, että me saatiin niitä kommentteja sieltä peruskoulun opoilta. Ja tässä vielä mainintana graafisen suunnittelun henkilöt, jotka on ollut sitten tässä suunnittelussa mukana. Laadukasta työtä tekemässä. Ja sitten päästään tämän kaiken mahdollistajiin. Eli suuri kiitos Saastamoisen säätiö, Turvallisuuden tukisäätiö ja Opopassin yhteistyökumppanit, jotka on mahdollistanut tämän koko palvelun kehityksen. Eli niin kuin kaikki tiedetään, niin ilman näitä tukijoukkojahan on palvelun kehitykset mahdottomia. Niin he ovat mahdollistaneet meille kaikille tämän. Tässä on nuorten tulevaisuusmatkalla mukana Opopassin kumppanit mainittu. Ja tuossa mä vähän äsken jo mainitsin siitä, että ollaan nyt vielä tämä syksy etenkin semmoisessa vielä siinä kehitysvaiheessa. Eli otetaan nyt seuraavia askeleita sen suhteen, että mitä palautetta meille tulee, niin me otetaan ne kaikki ideat, vinkit, kaikki muutostoiveet, kaikki tekniset ongelmat, kaikki linkkien toimimattomuudet ja pikkujutut huomioon ja kehitetään palvelua toimivammaksi tämän syksyn aikana. Eli meille on tosi tärkeää, että saadaan sitä palautetta. Sinne voi laittaa ehdotuksia, että jos sulla on omassa oppimateriaalissa vaikka tosi hyviä juttuja käytössä, jotain linkkejä tai koet vaikka rakenteen jotenkin toisella tavalla toimivammaksi, niin laita ihmeessä viestiä meille, niin me kaikki käsitellään palautteet kyllä mielellämme ja reagoidaan niihin. Eli kehitys jatkuu, julkaistaan nyt tämmöisessä ensimmäisessä muodossaan. Ja tosiaan tämä kehitysryhmä opojen kokoontuu nyt syyskauden aikana ja aloittaa testauksen siellä omien oppilaiden kanssa, että sieltä tulee meille myöskin sitä oppilaiden palautetta. Ja sieltä Satu varmaan laittaa palautelomaketta sinne chattiin, niin pääsee sinne jo tänään laittamaan sitten kommentteja, jos sieltä löytyy kaikkea pukeja ja mahtavia heti tämmöisiä uusia ehdotuksia sisällöksi. Laitetaan kohta mulla on tuo esitystila päällä, niin Anniina sitten voidaan itse asiassa laittaa se sitten tuossa, kun
vaihdetaan puheenvuoroon, niin jos sä vaikka heität ton sitten chattiin parin dian päästä. Okei, tehdään näin. No niin, nyt se... No joo, ei. Tässä vielä Anniina nyt kerrotkin sitten, mutta tässä olette ehkä käynytkin siellä urax.fi-sivuilla joku teistä jo katsomassa, niin näyttää sillä tavalla osalle ainakin tutulta, mutta tämähän se on se UraXn etusivu. Kyllä. Ja muutamia tällaisia pääpiirteitä tästä palvelusta. Eli toimii urax.fi. Voi myös kutsua urax, niin kuin jotkut sanovat urax, mutta me itse kutsumme urax, mutta kumpi vaan on meille sopiva ja teille sopiva. Eli toimii ihan nettiselaimessa. Pääkohderyhmä tosiaan peruskoululaiset, mutta niin kuin tiedetään, niin ne opetussuunnitelmathan on aika lailla samanteemaisia, joten toimii myös muille nuorille. Maksuton palvelu kaikille käyttäjille, eli ei tarvitse tehdä mitään ostoja sieltä. Voi vapaasti käyttää ihan ilmaiseksi. Ei tarvitse kirjautua, eli meillä ei ole siellä sellaista niin sanottua oppimisalustaa, jonne kirjauduttaisiin, eli toimii niin kuin nettisivu, eli selainpohjaisesti. Me ollaan haluttu pysyä nyt tällä linjalla, että ei haluttu sitä kirjautumista, koska niitä palvelujahan on niin paljon, mihinkä kirjaudutaan, niin vähän erilaista palvelua myöskin kaivattiin, niin sen takia ollaan haluttu tällä linjalla jatkaa, eli sama kuin Opopassissa, eli nettiselaimessa toimivalla verkkosivupohjaisella palvelulla. Ja sehän sitten tarkoittaa myöskin, että se on käytettävissä 24/7. Käyttömahdollisuuksista hieman. Eli no jos ajatellaan, että miten se nuori voi sitä käyttää, niin pääosinhan hän varmaan käyttää sitä teidän ohjaajien kanssa siellä kouluympäristössä, mutta toki voi käyttää myös itsenäisesti kotona tai missä tahansa ystäviensä tai huoltajiensa kanssa, vaikka pohdiskellessaan jatko-opintovaihtoehtoja esimerkiksi. Tai vaikka TET-mahdollisuuksia, että minkälaista on työelämä ja minkälaisia mahdollisuuksia siellä olisi. Ja voi edetä omaan tahtiin ja saada sieltä niitä ideoita omaan tulevaisuuteen, mutta toki varmasti eniten siellä ohjauksen parissa. Ohjaajan näkökulmasta palvelua voi hyödyntää oppitunneilla ja teettää sieltä niitä oppimistehtäviä, käyttää niin sanottua sitä teoriaosuutta eli materiaaleja, jotka on tämän opetussuunnitelman mukaisia. Ja sitten tietysti toimii myös ryhmätöissä, pienryhmissä ja henkilökohtaisessa ohjauksessakin tietyt osa-alueet. Sitten tästä palvelusta. Siellä muutamia seikkoja haluttiin nostaa, mitä kannattaa huomioida. Eli palvelua voi käyttää tällaisena kokonaisuutena tai sitten ottaa sieltä jotain tiettyjä osioita ja tehtäviä käyttöön. Esimerkiksi vaikka jos haluaisi tulevaisuuteen liittyviä teemoja käsitellä oppitunnilla, niin voi käyttää pelkästään sitä tulevaisuusteemaa. Tai jos haluaisi vaikka työelämään liittyviä tehtäviä lisää, niin sieltä voi sitten poimia ne tehtävät oppitunneille. Ja vastaukset palautetaan sille omalle ohjaajalle valitsemaan paikkaan, eli tarkoittaa sitä, että mikä teillä on siellä omassa oppilaitoksessa käytössä,
tuossa on noita muutamia yleisimpiä vaihtoehtoja, niin te voitte käyttää sen saman alustan tai jatkaa sen saman alustan parissa. Eli vastaukset tehtäviin palautetaan sille omalle opolle. Siellä löytyy pohdintatehtäviä jokaisesta tämmöistä opetussuunnitelma-osa-alueesta. Kohta lähdetään vähän kurkkimaan, eli esimerkiksi itsetuntemuksesta on 4 osa-aluetta, tarkempaa osa-aluetta, josta jokaisesta löytyy sitten tämmöiset pienet pohdintatehtävät, eli pääsee vähän siinä pureskelemaan sitä sisältöä tarkemmin. Ja tämä pohdintatehtävä on ehkä semmoinen vähän niin kuin pienempi osa, että sitten siellä on niitä niin sanottuja oppimistehtäviä sitten erikseen. Ja nämä oppimistehtävät tunnistaa näistä tällaisista pelastusrenkaista. Ja siellä saattaa monesti lukea, että pysy pinnalla, eli tarkoittaa sitä, että niin sanotusti leikkimielisesti kerätään näitä pelastusrenkaita. Voisi nyt ajatella, että esimerkiksi, että yksi pelastusrengas on 1 piste, mutta me ei olla pisteitä nyt laitettu sinne, mutta leikkimielisesti kerätään renkaita, eli tehdään tehtäviä ja opitaan lisää asiasta. Ja jokainen rengas tietysti sitten, kun tekee sen tehtävän, niin vie kohti sitä oman polun rakentamista ja tulevaisuuden suunnittelua. Tehtävistä muutama asia nostona. Tehtävät on rakennettu niin, että jokaisessa on yksilötehtävä, paritehtävä, ryhmätehtävä ja ohjaajan ohje. Eli siellä voi sitten ohjaaja päättää, että haluaako teettää tehtävää yksilötehtävänä tai tehdäänkö tällä oppitunnilla nyt joku aiheeseen liittyvä ryhmätyö. Kohta kun käytte kurkkimassa, niin se avautuu sieltä sitten varmasti teille paremmin. Ja ohjaajan ohje on siihen tehtävään liittyen, eli siellä voi olla joku vaikka alustus, että voit vaikka näyttää tämän videon oppitunnin aluksi ja sitten voitte mennä tähän teemaan liittyen tekemään tämän tehtävän. Esimerkiksi näin. Tai sitten olet itse pitänyt jonkun alustuksen liittyen nyt vaikka, minkäs minä nyt tästä keksin, vaikka yrittäjyyteen. Ja sitten mennään tekemään siihen liittyviä tehtäviä. Tehtävissä on myöskin tavoitteet, eli on merkattu, mikä on sen tehtävän tavoite. Ollaan haluttu se tuoda sinne esille, että se on nuorillekin selkeää, että mihinkä sillä tehtävällä pyritään, että miksi me tehdään näitä tehtäviä. Ja yleisesti tietysti niiden tehtävien tavoitteena on tietenkin vahvistaa sitä nuoren itsetuntemusta ja tulevaisuustaitoa ja tuoda lisää tietoa työelämästä ja niistä koulutusvaihtoehdoista. Mutta tosiaan pelastusrenkaat siellä vahvana elementtinä mukana. Tässä kun mennään seuraavaksi näihin vähän katsomaan vielä, zoomaamaan näihin eri osa-alueisiin, mitä sinne palveluun on nyt rakennettu, niin voisi vilkaista. Mulla ei Annina näy se chatti, mutta oliko siellä nyt tässä kohtaa jotakin semmoista nostoa? Tai tuleeko tässä kohtaa jollekin joku kysymys, minkä haluaa vaikka ihan naamallakin esittää? Mä en itse näe nyt hirveästi. Oho, mitäs mä nyt tein? Mä laitan tuohon seuraavaksi nyt sen palautelomakkeen, eli voi käydä kaikki heittämässä sitten semmoiset muutosehdotukset tai pienet pukit tai muut niin suoraan sinne palautelomakkeelle. Niin sitä kautta me käsitellään ne sitten nopsaa tämän jälkeen. Ja niitä voi tosiaan sitten laittaa pitkin syksyä, kun ottaa palvelua käyttöön. Sen verran mä näen nyt, että täällä on meitä yli 100 linjoilla. Kiva juttu. Tänne oli yli 400 ilmoittautunutta. Toki osa on siellä varmasti kick-offissa sitten, mutta nyt on jollakin mikki päällä. Mutta oliko kysymyksiä tässä kohtaa vai mennäänkö palvelujen osa-alueisiin?
Siellä oli muutama huomio, ja nyt voi tosiaan laittaa niitä tuohon palautelomakkeelle. Kiva juttu. Eli tässä vaiheessa nyt varmaan sitten on mahdollista tässä yhtä aikaa, jos et vielä koskaan aikaisemmin ole mennyt sinne, niin urax.fi voi avata mahdollisesti siinä omallakin koneella tai sitten nyt seurata tästä ensin intensiivisemmin tätä esitystä ja sitten vaikka tilaisuuden jälkeen mennä tarkemmin tutkimaan. Tai katsotaan, jos meille jää tuossa lopussa vielä pieni aika sille, että jokainen pienen tehtävän avulla itse asiassa voisi päästäkin sinne vielä. Nyt meillä näyttää olemme ihan hyvin aikataulussa. Siellä on niin kuin 7 osa-aluetta, niin kuin siinä pääsivun ympyrästä käy ilmi, eli 7 pelastusrengasta. Ja ollaan niitä nyt jaoteltu tähän sitten hiukan. Tässä ensimmäisessä diassa näkyy 1, 5 ja 7 pelastusrengas, eli itsetuntemus, työelämä ja tulevaisuus. Itsetuntemus jakaantuu 4 alaosaan, jotka näkyy tuossa. Eli siellä on näitä omaa kiinnostuksen, millainen minä olen, hyvinvointiin liittyviä teemoja. Tehtävissä sitten ehkä voi olla vaikka jotain niin sanottuja, emmehän me käytä sanaa ammatinvalintatesti, mutta tämmöisiä patteristoja, minkä avulla voi ehkä vähän tutkailla itselle sopivia mahdollisia tulevaisuuden suunnitelmia ja itsetutkiskeluun liittyviä tämmöisiä kysymyspatteristoja ja muuta. Meille opoille ihan tuttua juttua. Mutta näillä sivuilla on siis aina teoriaa, sitten siellä on ne pohdinta-asiat, mistä tuossa Anniina jo puhui, ja sitten on aina koottu vähän keskeisiä linkkejä, ja näitä tullaan sitten lisäämään jatkossakin sinne, ja meille voi laittaa linkkivinkkejä, jos teillä on aiheeseen sopivia, oikein hyviä keskeisiä linkkejä, niin lisätään niitä sivuille sitten jatkossa. Tällä hetkellä siellä on 8 tehtävää, mutta nyt jo tiedoksi, että meidän kehitysryhmä sitten jatkaa tehtävien parissa, niin lisätään niitä sinne tässä syksyn mittaan. Minä työelämässä jakautuu tuossa näkyviin 4 alaosaan. Eli nuori pohtii itseään siellä työelämässä, työntekijäoikeuksia, ehkä velvollisuuksia, harjoittelee työnhakutaitoja ja sitten yrittäjyys. Ja tehtävät niin ikään liittyy näihin teemoihin. Ja samalla tavalla näissä 3 kaikissa on tuo, eli teoria, pohdintalinkit, 8 tehtävää tällä hetkellä, mutta tulossa lisää. Ja sitten se 7. viimeinen rengas, jos pääsivua katsotaan, niin se on sitten se zoomaaminen sinne vähän niin kuin tulevaisuuteen. Muuttuvassa maailmassa ehkä jo katsotaan vähän jotain megatrendejä, semmoisia signaaleja, mihin maailma ja työelämä kehittyy. Nuori harjoittelee omia päätöksentekotaitoja siellä. Sitten oma talous, mikä on keskeinen osa oman elämän suunnittelun kannalta, että pystyy niistä asioista huolehtimaan. Ja sitten oma polkuni siellä. Ja näähän on meille opetussuunnitelmasta, ketkä on varsinkin perusasteella, ehkä toisella asteella, niin tuttuja asioita. Ja nehän on sitten sitä myötä tänne sisällytetty. Tässä kuvakaappauksena, jos et ole vielä sivuilla käynyt, niin teoriaa, ne sivut näyttää usein tältä, mikä on täällä vasemmalla puolella, ja sitten täällä oikealla näkyy tuo tekemistä eli tehtäviä, niin tehtävien koontisivut näyttää sitten aina tuommoiselta. Ja niin kuin sanottu, siellä on nyt ne 8 tehtävää, mutta niitä tulee sitten jatkossa sinne lisää. Sitten on nostettu pelastusrenkaat 2 ja 3, jos pääsivua mietitään. Eli jatko-opintoihin liittyvät teemat tähän yhdelle dialle nyt esitetään. Tämä 2, jatko-opinnot, esittelee ensin yleisesti kaikki Suomen ja myös ulkomaan osion siellä, mutta pääasiassa nämä Suomen jatko-opintovaihtoehdot tällä hetkellä. Ulkomaanjuttuja nyt jo tiedoksi, niin tullaan varmasti lisäämään myös koko URA-palveluun. Mutta joo, ammatillinen koulutus, lukiokoulutus, korkea-asteen koulutukset, sitten nämä niin sanotut muut koulutukset, vaikkapa kansanopistot tai avoimet opinnot. Ja siellä on sama idea, teoriaa, linkkejä, pohdintaa, tehtäviä
Ja nyt jo tiedoksi, tuo kohta tuossa kun mennään katsomaan sieltä sivuilta, niin ehkä konkretisoituu, mutta on tulossa tämmöiset ammattiesittelyt. Eli ammatillisen koulutusaloista tulee semmoiset tai siis ei ammattiesittelyt, vaan ammatillisen alaesittelyt. Eli ammatillista koulutusta kuvaavat. Siellä on nyt tekniikan alasta semmoinen esimerkki, niin näytetään, että pystyy niin kuin yhdellä silmäyksellä sitten paremmin ottamaan haltuun näitä ammatillisen koulutuksen aloja, koska nyt peruskoululaiset on ollut tässä keskiössä tässä suunnittelussa, niin olemme halunneet sitten sitä puolta myöskin nostaa. Sitten 3. opiskelemaan. Sehän on tällainen osio, jossa sitten eritoten kumppanien kanssa tehdään yhteistyötä. Siellä on oppilaitoksia, jotka esittelevät sitä oppilaitoksen tarjontaa, mikä on nuorille kohdistettua. Ja sitten aina siihen oppilaitokseen tutustumiseen liittyvä pedagoginen tehtävä. Ja nämä esittelysivut voi sisältää esimerkiksi opiskelijatarinoita, opiskelijavideoita, mitkä on meidän alkukartoitusvaiheessa tullut opoilta hirveän keskeisenä, että nuoret haluavat niitä aitoja tarinoita, aitoja videoita, aitoja kurkistuksia sinne, että mitä se opiskelu mahdollisesti tulevaisuudessa voisi olla. Niin näitä kaikkia teidän toiveita ja innovaatiotyöpajoista tuomia asioita on pyritty nostamaan näissä esittelyissä esille. Ja tänne on tulossa sellainen koontisivu vielä, mistä sitten löytyy vaikka nuo kaikki oppilaitostutustumistehtävät erikseen. Että vaikka lukion tutustumisen tehtävää tai johonkin ammattikorkeakouluun tutustumisen tehtävään. Ne kaikki löytyy sitten vielä erikseen helposti tuolta koontisivulta jatkossa, mutta me näytetään tuotakin sivua tänään, että mitä se käytännössä tarkoittaa. Mutta tässä vasemmalla vaikkapa lukiokoulutuksesta tämä niin sanottu teoriasivu näyttää kutakuinkin tuolta. Ja sitten nämä opiskelupaikkaesittelyt. Ja niissä on sitten aina myös tehtävät, niin tuossa on kuvakaappaus sellaisesta. Ja sehän on aitoa kurkkausta sinne opiskelujen maailmaan nuorille. Nyt kun mä katson kelloa, niin tämä osio itse asiassa liittyy tuohon meidän vierailijoihin. No joo, ei se haittaa. Me varmaan ollaan ihan itse asiassa hyvässä aikataulussa sen suhteen. Ammattialat 4 ja duuniin, etusivun pelastusrenkaihin viitaten, niin näistä meille tulee sitten vähän konkreettisemmin esittelemään, niin kuin tuossa alussa jo sanottiin, niin toimialaesittelystä tulee metsäteollisuuden esittelypuheenvuoro ja sitten työpaikkaesittelystä tulee Nordea Bankin puheenvuoro tuossa kohta. Mutta nämä oli yksi se keskeinen asia, mikä alkukartoituksesta teiltä opoilta on tullut meille, että se alojen esittely niille nuorille on niin vähän vaikeaa, että sitä tietoa on paljon, mutta se on pirstaleista. Tätä lähdettiin ratkomaan sitten tässä URAX-palvelun kehityksessä ja niinpä meillä on syntynyt sellainen alat esittely kokoava sivusto, josta sitten pystyy avaamaan aloja ja niistä tulee sitten yksittäisien toimialojen esittelyjä ja niihin liittyy toimialoihin tutustumisen tehtäviä. Ja näissä toimialasivuissa, kuten tuossa kohta näette, niin siellä on tietoa toimialoista, keskeisistä työtehtävistä, alan osaamistarpeista, koulutusmahdollisuuksista. Ja on tulossa lisää, tännekin on tulossa lisää syksyn mittaan lisää laajoja toimialaesittelyjä ja tehtäviä sitten niihin liittyen. Ja sitten tätä voisi hyödyntää esimerkiksi sillä tavalla, että tutustuisi sieltä aloihin, vaikkapa finanssialaan, ja sitten lähtee zoomaamaan tarkemmin, että mitä se finanssialalla työskentely on tämmöisen 6. duunin osion kautta, missä on sitten työpaikkaesittelyt. Eli siellä on vaikka nyt esimerkkinä tämä Nordea Pankki, niin tämän avulla nuori sitten saisi aidon kurkistuksen, että mitä se siellä pankissa työskentely on. Ja siihen liittyy myös aina siihen työpaikkaan tutustumisen tehtävä. Ja kohta tuossa tuutte näkemään, mutta näillä työpaikkaesittelysivuilla tai duunisivuilla on tietoa työpaikasta, siitä alasta, tyypillisiä työtehtäviä, uratarinoita, uravideoita ja se pedagoginen tehtävä. Ja tänne erityisesti tämä duunin osio on vasta ihan alussa, niin sinne sitten on tulossa lisää duuneja ja sitä myötä tehtäviä.
Tässä kuvakaappauksessa näkyy tuo alojen esittelyn pääsivu, mistä sitten pääsee autoalalle, elintarvikealalle ja näiden alasivuille. Ja tässä kuvakaappauksessa sitten on esimerkki tuosta Nordea Bankin niin kuin työpaikkaesittelysivusta, johon liittyy myös aina tehtävä. Ja nämähän on niitä aitoja kurkistuksia sinne työelämään, mitä meiltä ja teiltä opoilta aina kovasti toivotaan. Ja onhan se ihan opetussuunnitelmakin määrittää, että nuoren tulee saada niitä kurkistuksia jo kouluaikana sekä jatko-opintoihin että sitten sinne työelämään. Olisi se kohta, että me voitaisiin mennä sitten sinne palveluun vähän vilkuilemaan. Eli äsken käytiin nämä 7 osa-aluetta tuossa niin sanotusti teoriassa läpi, niin nyt mennään sitten ihan sinne sivuille itseensä. Ja mä voisin tästä varmaan aloittaa ja Anniina sitten jatkaa muutamasta muusta osiosta, mutta mennään vaikka esimerkinomaisesti. Mä avaan nyt tästä tämän 1, eli itsetuntemusosion. Ja nämä jakaantuu sitten aina näihin 4 pääosioon, mitkä tuossa jo aikaisemmin esittelin. Ja mä otan nyt ihan tästä sattumanvaraisesti tämän 1. Ja niin kuin oli puhetta, sisältää teoriaa, pohdintaa, keskeisiä linkkejä ja tehtävät. Ja vielä tästä alusta semmoinen hoksaus, ehkä hoksaatte sen itsekin käyttämällä, mutta nämä ovat siis ankkureita tässä. Tässähän tämä sivun sisältö myös on niin kuin sanottu tässä ensimmäisessä palkissa, mutta että tehtäviinkin pääsee tuolta niin kuin heti tuon ankkurin avulla etenemään. Ja täältä sitten myös näkee, että mitä nämä muut itsetuntemusosion sisällöt oikein oli ja pääsisi täältä myös jatkamaan matkaa. Mutta mä nyt avaan tuosta tuon tehtävät koontisivun. Eli täällä on nyt tällä hetkellä nämä 8 tehtävää ja niitä on sitten tulossa jatkossa lisää. Ja täältä näyttää tämä yksittäinen tehtäväsivu. Tuossa oli tuo yksilötehtävä, paritehtävä, ryhmätehtävä. Siellä on se tehtävän tavoite ja nämä ovat myös ankkureita. Sieltä pääsee etenemään ja sitten siellä on se ohjaajan ohje, missä tuossa aikaisemmin Anniina esityksessä viittasi. Niin sieltä voi käydä kurkkimassa myös, että miten tuossa aihepiirissä tai tuossa tehtävässä voisi saada ehkä vinkkejä siihen omaan ohjaajan vaikkapa oppituntiin tai muuhun sisältöön. Joo, se oli varmaankin se itsetuntemus. Sitten voidaan palata nuinkin tai sitten tuoltahan pääsee aina tuolta UraX-ikonista takaisin sinne etusivulle. Niin näytänkö Anniina seuraavaksi vaikka tämän jatko-opinnot tästä? Joo, näytä vaan sieltä, niin käydään sieltä joku vaikka ammatillinen, sitä taas 1. Eli sama logiikka, eli yläankkurit löytyy sieltä, jotka johdattelee sitten tämä teeman eri kohtiin tällä sivulla. Eli yleistä tietoa siinä ensin. Ja sitten tosiaan näissä koulutusosioissa vähän eri lailla tai näissä jatko-opinto-osioissa vähän erilainen rakenne tietysti, koska täällähän on keskeisenä nämä koulutukset. Eli nämä tietenkin on täällä se iso juttu, mutta myös vähän muuta, että tämmöistä vähän niin kuin käytännönkin kokemusta ollaan haluttu tuoda sinne, että siellä on nämä usein kysytyt kysymykset, mitkä nuoria yleensä pohdituttaa näihin aiheeseen liittyen. Ja samalla tavalla siellä sitten pikku pohdintatehtävä tähän teoriaan, niin sanottuun teoriaan liittyen, ja sitten näitä aiheeseen liittyviä linkkejä. Ja sitten sieltä pääsee niihin tehtäviin, jotka sitten on niitä kaikkiin jatko-opintoihin liittyviä tehtäviä. Tuosta niin kuin voi huomatakin se, että osa oli lukio, osa ammatillinen, osa korkeakoulu ja niin edelleen. No tästä ehkä nostona se, Satu äsken mainitsi, että siellä ollaan kehittämässä nimenomaan tätä ammatillisen puolen sisältöä vielä, koska sehän on tärkeää just nuorelle, että saisi sitä konkreettista tietoa ja just näitä tämmöisiä videoita ja
uratarinoita ja muita siitä alaan liittyen. Ja tietenkin toinen on se, että käy siellä paikan päällä tutustumassa nämä avoimet ovet ja nämä. Mutta tämmöisessä digitaalisessa materiaalissa, että mitä pystytään tarjoamaan, niin on sitä syvempää tietoa. Niin tuosta tosiaan se ylempi linkki, tai tuo alempi linkki vie nyt tällä hetkellä näihin, että pääsee katsomaan nämä OPH-kategoriat, eli näitä taisi olla nyt, oliko näitä nyt 8 vai 10, mihinkä nämä on myös tuolla opintopolussa kategorisoitu nykyään, että on tuo palvelualat ja maa- ja metsätalousalat ja niin edelleen. Että tällä kategorioinnilla ollaan myös liikkeellä tässä UraX:ssä. Mutta siis se, mitä on tulossa, niin tässä nyt on tämmöinen esimerkki tästä tekniikan alasta. Tämä toki on näistä kaikkein laajin, mutta mitä kaikkea tämä sitten sisältää, niin on just näitä videoita alan tutkintoihin liittyen. Sitten nämä tutkinnot, perustutkinnot, mihin nuori voi hakea. Ja sitten tämä työllistyminen, eli esimerkkejä tästä, että minkälaisiin paikkoihin voi sitten vaikka kaivosalalta mennä töihin tai lentokoneasennuksesta, jos käy sen perustutkinnon. Ja tuolla oli tosiaan sitten, että pääsee näihin muihin osioihin UraX:ssä. Mutta tämä on se, mikä on tulossa vielä näihin kaikkiin ammatilliseen tämmöiseksi lisämateriaaliksi. Eli se on meillä nyt kehityksen alla. Yksi vain on nyt teille siellä auki. No sitten otetaanko tästä vielä joku vai mennäänkö eteenpäin? Voidaan mennä siihen opiskelemaan esimerkiksi. Voidaan näyttää täältä joku toinen, jos se oli erilainen. Onko vaikka ulkomaat tai... No vaikka se ulkomaille. Ulkomaille on tulossa sitten sitä lisää materiaalia varmaan jatkossa, mutta... Kyllä ainakin niitä esimerkkejä just. Mutta tälle Joo. sivulle on aika lailla tuotu se info, mitä nuori tarvitsee, jos häntä kiinnostaa lähteä ulkomaille opiskelemaan tai työskentelemään. Eli on tämmöisiä lyhyitä periodeja, mitä hän voi siellä viettää, eli esimerkiksi kielimatkat tai vaikkapa kesäleirit. Ja on nostettu näitä tahoja tähän esimerkinomaisesti, ketkä niitä järjestää. Toki niitä on paljon enemmänkin olemassa, ja näihin voitte muun muassa meille heittää niitä hyviä linkkejä. Että osahan näistä on näitä kaupallisia toimijoita, mutta nämä on muutenkin tuolla opetusmaailmassa käy esittelemässä, niin on nuorille hyödyllisiä. Sitten täällä on nostettu tämä ulkomailla opiskelu, eli jos haluaa lähteä ihan sitä tutkintoa suorittamaan, niin siihen kerätty tätä tietoa. Eli aika lailla samaa tietoa kuin siellä opintopolussa on vähän eri lailla on järjestetty, että siellähän nyt se mikä sen nimi nyt oli, maailmalle.netkö se oli, niin sitä ei enää ole sitä ollenkaan siellä. Mutta tosiaan, että jos nyt vaikka joku nuori on kiinnostunut siitä, että hei, mua kiinnostaa ulkomaille opiskelemaan lähteminen, että mitä se niin kuin, mistä mä voisin lähteä etsimään tietoa, niin vaikka tätä kautta voi ensin ohjata hänet saamaan itse sitä tietoa. Ja toki voi pitää sitten vaikka oppitunninkin tähän asiaan liittyen. Et siellä on myöskin tuo pohdittavaa ja sitten ne linkit ja tehtävään vienti, josta sitten löytyy nuo kaikki aihepiiriin liittyvät tehtävät. Siellä on tullut muutamia kysymyksiä nyt. Salla, jos osaa, meidän Opopassitiimin Salla, jos osaa vastata, niin voi sinne vastata. Tai kohta palataan noihin kysymyksiin, mutta katsotaan nyt sitten vielä se opiskelemaan. Eli tämä opiskelemaan tosiaan, niin kuin Satu äsken tuossa kertoi, niin tämä antaa niitä konkreettisia esimerkkejä siitä, että
mitä ne oppilaitokset on ja minkälaista se opiskelu siellä arjessa on. Eli sieltä nyt vaikka Oulun yliopisto, jos nyt katsotaan se esimerkkinä, niin tosiaan tällä sivulla on niin kuin sellaista yleisinfoa ja nostoja, jotka nuoria kiinnostaa ja hyödyttää, mitä on hyvä tietää esimerkiksi nyt tässä tilanteessa tästä Oulun yliopistosta. Ja tämä on niin kuin tavallaan sitä niin sanottua teoriaa. Ja sitten löytyy, siellä on just tätä yliopisto-opiskelusta, Nämä opiskelijaelämästä. Mä huikkaan, että näissä on aina rakennettu silleen, että tämä vie sitten myös tänne UraX-palvelun niin kuin yleiseen teoriaan. Että jos on yliopisto-opiskelu, niin voi käydä sen yleisen lukemassa siitä. Jos on lukio-opiskelu, niin sitten se vie sinne meidän lukiosivuille ja ammattikorkeakoulu. Niin voi aina myös tsekata nämä yleiset piirteet siihen liittyen tältä oppilaitoksen esittelysivulta. Kyllä. Ja eli jokaisella näillä on sitten myöskin näillä opiskelemaan oppilaitoksilla myöskin se tehtävä siellä. Eli nyt on esimerkiksi Kurkista Oulun yliopiston maailmaan tehtävä. Eli tässä on yksilötehtävä ja sitten on yhdistetty toi pari- tai ryhmätehtävä. Ja näitä on tosiaan tulossa siihen lisää. Et siellä on nyt muutamia jo mukana ja sinne on tulossa, niin kuin tuossa oli, niin sitten ammatillista ja lukioa ja niin edelleen. Et siellä on nyt noita korkeakouluja ja kansanopistoja ainakin olemassa olevia. Sieltä voitte käydä kurkkimassa sitä logiikkaa. Antaa tosiaan niitä semmoisia vähän syvempiä tutkiskeluja ja korkeakoulut on itse, tai oppilaitokset on itse määrittänyt tavallaan niitä, että mitkä heidän mielestään on niitä nostoja, mitkä nuoren kannattaa hyödyntää heidän sivuiltaan ja mitä tietoa heidän on hyvä saada. Kyllä. Meillä puuttuu nyt vielä esittelystä tuo 4, eli ammattialat, ja sitten 6, duuniin, oli toi minne töihin. Niin niihin mä pidän pienen alustuksen ja sitten meidän asiantuntijatyöelämän ja toimialojen edustajat pääsee kertomaan niistä hiukan tarkemmin. Oliko tässä kohtaa herännyt jotakin kysymyksiä, nyt olisi mahdollista nostaa ennen kuin menen noihin, niin sieltä yhteisesti joku, vai mennäänkö eteenpäin? Mä voin tuosta semmoisen huikata, että täällä kysytään, että milloin tämä on valmis valmis ja käytettävissä. Eli voi vaikka heti ottaa käyttöön, mutta tosiaan tämän syksyn aikana tehdään niitä kehitystoiveiden perusteella ja palautteen perusteella tehdään niitä pieniä muokkauksia sinne. Mutta on nyt jo valmis käyttöön, eli lanseeraus on nyt tänään. Kyllä. Eli mennään kurkkaa yhdessä tämä ammattialat, eli 4-pylpyrä. Niin tämä oli nyt sitten se erityinen toive opojen suunnasta, eli alojen esittely kootusti yhdessä paikassa. Täällä on toimialoja tällä hetkellä, Anniina muistaa paremmin, mutta yli 20 varmaan. Ja sitten jokaiseen näihin alaan liittyy se oma alasivu, esimerkiksi autoalaan tutustumiseen, mutta me päästään kohta katsomaan sitä tarkemmin tuon metsäalan esittelyn kautta tuolta noin. Niin mä en siitä sen enempää tässä kohtaa. Ja sitten mä briefaan tuon 6. Eli meidän duuniin sivu on vähän vastaava nyt, kun oli tämä oppilaitosten opiskelemaan sivu. Eli täällä jatkossa sitten pääsee aitoja kurkistuksia etsimään tietoa työpaikoista, työntekijöiden arjesta, uratarinoista ja niin edelleen. Eli alaesittelyn kautta voisi vaikka tutustua finanssialaan yleisesti ja sitten duuniin sivun kautta, työpaikkaesittelyn kautta
pääsee sitten zoomaamaan, että minkälaista olisi olla pankissa töissä. Ja siitä meille on myös tulossa puheenvuoro, niin en siitä sen enempää, mutta huomaatte, että duuni tulossa, niin tästä alkaa sitten, nyt kun me ollaan saatu palvelu pääpiirteittäin valmiiksi, niin on mahdollista sitten kumppanien tulla tänne palveluun mukaan nyt, kun siellä otatte sitä kentällä käyttöön. Joo, nyt ollaan kaikki osiot käyty läpi. Tällä sivulla on lyhyet ohjeet, mikä on UraX ja palvelun käytöstä muutama yleinen juttu, mutta tiedoksi, että olemme kyllä lisäämässä tänne semmoinen ihan ohjesivunkin sitten tänne palveluun ja tänne infojuttuun ja sitten se OPX-puoli, mikä oli tuossa mainintana, niin sekin tulee sitten jatkossa löytymään täältä ylänavigaatiosta helposti. Eli tämä palvelu. Mutta minä voisin täältä huikata pari kysymystä chatista. Huikkaa vaan, Saara, ole hyvä. No niin, eli kuinka usein jatkossa päivitätte esimerkiksi linkit ja muun materiaalin tälle sivustolle? Kiitos, hyvä kysymys. Varmaan vastauksena voisi tähän laittaa, että heti jos löydätte jonkun, joka ei toimi, niin kannattaa laittaa palautetta meille. Niin laitetaan se heti sitten toimimaan. Että jos joku on poistunut käytöstä, niin me parhaiten saadaan se tieto niin, että joku reagoi siihen. Että tietysti itsekin huomataan se jossakin vaiheessa, mutta jos haluaa nopean korjauksen, niin kannattaa laittaa vaikka sähköpostia, että tämä on nyt virheellinen. Et meidän niin kuin isot aallot menee silleen, että me aina syksyllä ennen koulujen alkuja tai ihan koulujen alussa käydään nämä palvelut läpi ja yritetään tehdä kaikki mahdolliset parannukset, mutta ainahan sinne jää väkisin, niitä voi jäädä rikkinäisiä linkkejä ja muuta, niin koko vuoden ympäri itsekin niitä yritämme pongata. Ja just niin kuin Annina sanoi, laittakaa meille sähköpostilla tai muissa meidän somekanavissa vaan tieto, niin me kyllä heti päivitetään. Et siinä mielessä tämä on erilainen tai aiheellinen kysymys, koska itsekin olen niin paljon opopiireissä ollut, että moni palveluhan perustuu hankkeisiin. Ja niitä sitten päivitetään vaikka jonkun tietyn hankkeen ajan. Mutta meidän Opopassi-palveluperhe, johon mukaan lukee UraX-palvelu, niin me olemme näissä ihan töissä ja me pidämme nämä palvelut ajantasaisina teille. Et antakaa palautetta. Kiitos Salla. Oliko vielä muuta? No sitten täällä oli myös, että hei, koska tulee kieliversiot esim. Ruotsin kielellä? Haluaako Anniina vastata? No se on tuossa niin kuin, pohdinnassa, että miten me aikataulullisesti tähän nyt suhtaudutaan, mutta on tiedossa, että sieltä halutaan englanninkielistä ja ruotsinkielistä versiota etenkin. Eli ei ole vielä tarkkaa päivämäärää, mutta tiedotetaan teitä heti sitten, kun asiaan tulee enemmän infoa, että miten me saataisiin se sitten toimimaan myöskin. Toivotaan, että meillä resurssit siihen riittää ja se on aikataulukysymys ehkä eniten tässä kohtaa, mutta pyrimme siihen. Kiitos. Oliko Salla vielä vai? Ei sen kummempia. No niin, mutta nehän oli oikein hyviä kysymyksiä. Sitten kello alkaakin olla tuossa siinä kohtaa kick-offia, että me voidaan päästä meidän asiantuntijapuheenvuorot. Siellä tuli jo iso kiitos. Iso kiitos tässä kohtaa. Joo, kiva kuulla. Eli seuraavat puheenvuorot menisi siten, että katsotaan, mulla on tuo diaesitys tuolla. Mä voisin itse asiassa palata siihen hetkeksi. Niin tässä järjestyksessä, että ensin metsäteollisuus, metsäalan esittely, Pauliina Aarnivuo, 10 minuuttia, ja sitten siihen perään sitten
Nordea eli työpaikkaesittely, niin Kati Kemel tulisi sieltä sitten. Onko Pauliina siellä linjoilla, niin haluatko sä jakaa jotain tai... Joo, kiitos. Mä voisin jakaa tuota näyttöä sitten, kun Joo. esittelen näitä tehtäviä. Laitetaan mun näyttö vaan pois, vai jaanko mä edes enää? Et varmaan. Joo, hyvä. Yes, mutta haluan tähän alkuun sanoa, että kiitos, että pääsin tänne esittelemään näitä meidän tehtäviä. Ja mä oon tosiaan Pauliina Aarnivuo. Mä oon viestintäasiantuntijana Metsäteollisuus ry:ssä ja vastaan meillä muun muassa vetovoimatyön ja koulutusasioiden viestinnästä. Ja mennään varmaan sitten suoraan asiaan. Mä ajattelin, että mä aika tälleen niin kuin nopeasti esittelen näitä meidän tehtäviä ja sitten tuossa lopussa mainostan myös meidän paria omaa juttua. Mä voisin laittaa ehkä tämän kamerankin nyt, kun jaan tämän näytön. Mulla on vähän ollut huonot yhteydet tänään. Katsotaan, jos se auttaisi. Joo. No nyt mä en näkään. Noniin. Jos mä siirrän tuon vaikka tuohon, niin mä näen itsekin vähän, mitä täällä on. Noin, eli tänne on tosiaan tehty tämmöinen Tutustu metsäalaan sivu, jossa on sitten kerrottu näistä metsäalan mahdollisuuksista. Ja täältä voisin hypätä suoraan näihin tehtäviin, mitä meillä on. Upsista, meniköhän väärin? No tuohon mä oon laittanut ne tehtävät toiselle välilehdelle, mutta tähän siis halusin päästä. Eli täältä löytyy siis yksilötehtävä, paritehtävä ja ryhmätehtävä. Eli jos aloitetaan tästä meidän yksilötehtävästä, niin meillä on siis tämmöinen tehtävä, missä pitää tehdä meidän mahdollisuuksien metsä-kampanjan sivuilla ammatinvalintatesti ja sitten kirjata siitä ylös tulokset, eli mikä ammatti sopisi just sulle ja sitten kertoa vähän niistä ajatuksista, että mitä se herätti ja sitten, että oliko ne oikein suuntaisia ne tulokset. Vähän sellaista niin kuin itsereflektointia. Ja sitten sen jälkeen pyydetään tutustumaan metsäalan eri ammatteihin ja just kertomaan siitä, että mikä on vaikuttanut kiinnostavimmilta ja minkälaista koulutusta tähän ammattiin tarvitaan ja minkälaisia erilaisia taitoja vaaditaan. Ja sitten, koska metsäalan töitähän voi tehdä monessa eri työympäristössä, niin tässäkin sitten niin kuin pyydetään vähän miettimään sitä, että missä ympäristössä just sitä työtä voisi tehdä. Ja sitten myös tässä 3. kohdassa pyydetään kertomaan, että mikä oli yllättävää metsäalassa ja että voisiko sopia just sulle se metsäalan ammatti ja perustella sitten vastaus. Eli tämä on tosiaan yksilötehtävä, tämä on tämmöinen niin kuin aika pitkälti pohjautuu justiinsa siihen, että tekee se ammatinvalintatesti ja lähtee sieltä sitten miettimään, että mikä sopisi itselle. Ja tässä halutaan näyttää niitä erilaisia monipuolisia mahdollisuuksia, mitä meillä on alalla. Mä voin nopeasti näyttää tästä, että minkälainen tämä testi on. Tämä on aika hauska. Eli täällä on tämmöinen kuka metsän asukeista olet, ja sitten täältä pystyy sitten tietokoneella tekemään tämän testin. Että tässä haluaisin vielä sanoa, että puhelimella tämä ei toimi. Mutta täällä on erilaisia tämmöisiä kysymyksiä, ja sitten kun näihin vastaa, niin tulee lopulta semmoinen joku metsän eläin, mikä kuvastaa sua, ja sitten lukee vahvuudet ja minkälaiset työnimikkeet sopisi. Ja mun mielestä tämä on ollut tosi hauska testi, että mä oon itse tehnyt tämän pari kertaa, ja sieltä on tullut aika osuvia tuloksia, että suosittelen kaikkia tekemään. Sitten. Mennään takaisin. No, mennään tästä. Sitten on paritehtävä, missä siis tutustutaan metsäalalla tarvittaviin taitoihin ja siellä tullaan huomaamaan se, miten erilaiset metsäalan innovaatiot näkyvät meidän kaikkien jokapäiväisessä arjessa. Eli tässä siis parin kanssa tutustutaan siihen, että millaisia taitoja metsäalalla tarvitaan nyt ja miten sitten tulevaisuudessa. Sitten tässä pyydetään listaamaan niitä taitoja, joita ajatellaan olevan tärkeitä
ja sitten vähän pohtimaan sitä, että miksi nämä taidot tulee olemaan tulevaisuudessa tärkeitä. Ja miten tällaisia taitoja voisi kehittää jo nyt nuorena, esimerkiksi siellä koulussa. Ja sitten tässä on tämmöinen tokakohta, eli jossa pyritään keskustelemaan metsäalan nykytilasta ja siitä, miten muutokset näkyy omassa arjessa. Ja tässä kirjataan sitten vastaukset kanssa ylös. Tässä pohditaan muun muassa sitä, että miten teknologia on muuttanut metsäalaa. Ja sitten tämä tokakohta on just näihin tuotteisiin liittyen, että minkälaisiin metsäteollisuuden innovaatioihin on törmännyt viime aikoina arjessa. Ja tämä on sinänsä ihan mielenkiintoinen, koska aika harva miettii, minkälaisia innovaatioita metsäteollisuudessa on, tai sitä ei niin kuin tule ehkä ajatelleeksi, että miten tosiaan niitä tuotteita löytyy ihan siitä jokapäiväisestä arjesta. Niin tämä on siinä mielessä ihan semmoinen ajatuksia herättävä. Sitten tämä ryhmätehtävä, niin tämä sitten just enemmän fokusoituu niihin tuotteisiin ja innovaatioihin, mitä meillä löytyy alalta. Eli tässä just niin kuin pyydetään oppilaita tutustumaan Uusipuu-sivustolle ja sitten siellä kehitettyihin puupohjaisiin tuotteisiin ja innovaatioihin. Ja sitten tässä saa suunnitella, käyttää siis ihan täysin luovuutta ja suunnitellaan nyt sitten ihan omanlaisen innovaation. Mutta sen verran on annettu raameja tälle tehtävälle, että täällä on tämmöinen sanaboksi, mistä sitten pitää valita yksi sana aina jokaisesta boksista, mikä liittyy siihen innovaatioon. Ja sen ei tosiaan tarvitse olla ihan toimiva tai niin kuin tällä hetkellä olemassa olevalla, että siinä saa käyttää sitä omaa mielikuvitusta. Ja sitten tässä muistaakseni vielä pyydettiin esittelemään tämä tuote. Sitä ei nyt ehkä luekaan tässä, mutta kuitenkin tämmöinen luovuutta sitten testaava innovaatiotyö on täällä. Ja tässä voi myös käyttää apuna itse asiassa meidän mahdollisuuksien metsäkampanjan materiaaleja, vaikka sitä nyt ei ole tuohon laitettu, niin sen itse asiassa voisikin laittaa. Eli täällä on tämmöinen tuotteet ja innovaatiot kohta, missä on myös tarkemmin esitelty nykyisiä toiminnassa olevia innovaatioita, ja sitten kun laittaa hiiren tämän tuotteen kohdalle, tai kursorin tämän tuotteen kohdalle, niin tässä vielä lukee sitten lisätietoa näistä tuotteista, että tätäkin voi toki hyödyntää tässä tehtävässä. Ja sitten mulla on vielä pari minuuttia tässä aikaa, niin ajattelin nopeasti mainostaa meidän mahdollisuuksien metsäkampanjaa. Eli tämä koulukampanja on siis 8-luokkalaisille ja lukiolaisille tarkoitettu kampanja, joka on nyt monettakohan kertaa, olikohan nyt 12 kertaa, kun tämä kampanja pyörähtää käyntiin, niin keväällä siis meillä metsäalan koululähettiläät vierailee kouluissa kertomassa metsäalan uramahdollisuuksista, koulutusmahdollisuuksista sekä just näistä puupohjaisista tuotteista. Eli 1 oppitunnin verran tullaan kertomaan metsäalasta. Ja sitten luokka saa myös semmoisen tuotesalkun omaksi tästä, että voi sitten myöhemminkin katsella, että minkälaisia tuotteita siellä olikaan. Niin tämän kampanjan ilmoittautuminen on siis edelleen käynnissä ja loppuu tuossa 19. päivä. Eli siis ihan ympäri Suomen tämä kampanja on, että meitä voisi, niin kuin tähän kun lomakkeen täyttää, niin saa tilattua meiltä 1 esityksen koululle. Ja sitten vielä meillä on tämmöinen opettajille ja opinto-ohjaajille suunnattu sivu meidän nettisivuilla, eli metsäteollisuus.fi. Niin täältä löytyy sitten myös tämmöinen tilaa Opo-uutiskirje kohta. Niin meiltä lähtee 3 kertaa vuodessa opoille kirje, jossa kertaa metsäalan ajankohtaisista asioista ja tilaisuuksista ja kaikessa, mistä ollaan mukana. Eli tämä ei ole semmoinen spämmikirje, koska tosiaan lähtee vain sen 3 kertaa vuodessa. Mutta suosittelen tilaamaan meidän kirjeen. Ja joo, tämä aika meni jotenkin tosi nopeasti, niin lopetan nyt tässä vaiheessa tämän jakamisen. Ja Kiitokset, Pauliina. Kiitos. Haluaisitko sä laittaa tuon, ensinnäkin lisätään sinne, ainakin pari juttua jäi mieleen, että lisätään sinne varmaan ne innovaatiot siihen tehtävään ja sitten se joku esittelee muulle ryhmälle ja haluaisitko sä laittaa tuohon chattiin nyt tuon metsäkampanjan vierailulinkin ja sitten vaikka uutiskirjekin linkin, niin pääsee opot heti tutkimaan niitä lisää. Kyllä, tosi hyvä.
Kiva. Joo, mä muistan, että siellä Opopassin siellä toisella sivulla taisi olla se, että esittele muille vielä se innovaatio, niin voisi olla ihan kiva lisätä tuohonkin. Mutta mä laitan ehdottomasti nuo linkit vielä teille, niin saatte sitten helposti sieltä poimittua ja ilmoittautua mukaan. Mutta hei, kiitos vielä. Kiitos Kiitoksia. paljon. Eli tämä on tätä iteratiivisuutta, eli vaikka siellä tuli kommentti, että palvelu kehittyy koko ajan, onko tämä jo käytössä, niin vielä kerran, kyllä on käytössä, mutta kehitämme iteratiivisesti, eli koko ajan käyttäjien toiveita kunnioittaen, niin lisäämme. Ja sen takia me puhutaan, että sinne tulee lisää ja sinne tehdään muutoksia. Näin. Siellä nyt laitoin tuon pohjaksi tämän metsäalan hyvän tehtävän pohjaksi, eli siellä löytyy linkkinä nyt tuo itse metsäalaan tutustuminen chatista. Mahtavaa. Ja sitten Kick-Offin toinen asiantuntijapuheenvuoro. Kati Kemel Nordeasta. Tervetuloa myös sinulle. Nyt, Moikka! moikka! Kuuluuko Nyt, ääni? nyt Näkyy kuva. näkyy ja kuuluu. Niin päästetään Kati kertomaan tästä duunipaikka-esimerkki. Ole hyvä, Kati. Jes, kiitos paljon. Katsotaan, saanko mä tuolta ton esityksen teille vielä näkyviin, niin päästään katsomaan vähän diojen kautta. Hei, oikein hyvää aamupäivää munkin puolesta. Mä oon tosissaan Kati Kemel ja toimin Nordeassa yhteiskuntavastuujohtajana ja mun vastuulla on talousosaamisen edistämisen hankkeet ja saan sitä päivätyökseni tehdä. Ja iso kiitos Satulle ja Anninalle, että sain tulla puhumaan teille Nordeasta ja Nordean tehtävistä täällä UraX-sivustolla. Mä ajattelin, että mä kerron tähän ihan alkuun vähän Nordeasta työnantajana, mikä sitten on näille opiskelijoillekin esittelynä siellä sivulla, niin saatte vähän toisessa muodossa nyt tämän esittelyn, mutta nämä samat asiat löytyy sitten lähestulkoon myöskin sieltä sivustojen kautta. Mutta jos Nordea ei ole aikaisemmin tuttu, niin kerron tässä sen verran faktoja, että Nordea on siis Pohjoismaiden suurin finanssialan konserni ja me ollaan yksi suurimmista veronmaksajista myös Suomessa. Ja Nordeahan on pohjoismainen pankki, mutta meillä on kaiken kaikkiaan 20 eri maassa liiketoimintaa ja meillä työskentelee lähes 100 eri kansallisuutta. Ja usein nuorillekin Nordea näkyy katukuvassa enemmän peruspankkipalveluiden tarjoajana ja ehkä asuntolainat saattaa olla tuttu asia ja sitten tietysti asiakaspalvelutyö. Mutta meillä on paljon myös muita toimintoja ja työtehtäviä, jotka ei välttämättä näy sitten nuorille sinne katukuvaan ja voi tulla ihan yllätyksenäkin. Ja erityisesti tämmöiset megatrendit, kun digitalisaatio on muuttanut tosi paljon sitä, millä tavalla finanssialalla työskennellään ja minkälaisia työpaikkoja täällä meillä on. Ja näiden tehtävien kautta on tavoitteena sitten, että nuoret saisi tietää paremmin siitä, että minkälaisia työmahdollisuuksia finanssialalla on ja minkälaisia oppiaineita esimerkiksi meillä työtehtävissä tarvitaan ja minkälaisia vahvuuksia ja omaa osaamista pitää olla sitten työskennellessä meillä. Me ollaan kysytty myöskin nuorilta, että miten he näkevät Nordean työnantajana ja itse asiassa tämä on vähän vanhemmille tehty sitten kysely kaupallisten alojen opiskelijoille, niin he on kertoneet, että Nordea on 3. houkuttelevin työnantaja tämmöisessä Universumin vuosittaisessa tutkimuksessa jo useamman vuoden peräkkäin. Ja sitten oikeustieteiden opiskelijoilta on kysytty myöskin tätä, niin ollaan siellä usean vuoden aikana oltu jo 5 suosituimman suomalaisen työnantajan joukossa. Eli hyvä maine meillä selkeästi on, mutta sitten ei voida olla ihan varma, että kuinka laaja ymmärrys ja käsitys meillä erilaisista työtehtävistä sitten nuorilla on. Ja tietysti nämä on jo sitten vanhemman ikäisiä, niin tärkeää, että nuoret sitten mahdollisimman nuorella iällä saa sen kokonaisen kuvan. Mutta tosissaan kun ollaan pohjoismainen pankki, toimitaan eri maissa, niin meillä on aika valtava työyhteisö, eli yli 30 000 työntekijää kaiken kaikkiaan meillä työskentelee ja puhuu 65 eri kieltä eri puolilla maailmaa ja tietysti kaikki erilaiset taustat, kokemukset
ne rikastuttaa meidän työkulttuuria ja sitä kautta sitten kehittää myöskin meidän asiakkaille palveluita ja heidän näköisiään palveluita ja tuotteita ylipäätänsä. Mutta joo, finanssiala nähdään houkuttelevana työnantajana, nuoret ja työelämäraportissakin tämä käy ilmi. Ja me palkataan vuosittain kesätyöntekijöitä ja moni aloittaa uransa meillä heti opintojen jälkeen. Ja sitten tietysti katsotaan aina opiskelijoille sitten sopivat urapolut sitten heidän mieltymystensä mukaan. Mutta moni myöskään ei tiedä sitä, että pankki on myös suuri IT-talo, eli meillä on ihan digitaalisen kehityksen kärjessä palveluita ja kehitetään sitä valtavasti kansalaisten hyväksi. En malta olla kertomatta ihan lyhyesti, että meidät on myös palkittu moneen kertaan meidän yhteiskuntavastuutyöstä, mutta myöskin me ollaan vuoden ihmisläheisin työpaikka. Ja Nordea on luokiteltu 6 kertaa maailman yhdeksi vastuullisemmaksi yritykseksi, ja Nordea kuuluu 100 vastuullisemman yrityksen joukkoon, jossa mukana on vain 5 pankkia, ja Nordea on ainoa pohjoismainen pankki siellä listalla. Ja tämä on Corporate Knight kvalitatiivisen tutkimuksen tulos. Ja me ollaan myös Suomen tasa-arvoisin yritys. Okei, siinä tuli paljon faktaa, ja jos näistä oli joku uusi asia teille, niin varmasti on näille nuorille myöskin, mutta näiden sivustojen kautta me saadaan sitten hienosti sitä tietoutta finanssialasta myös nuorille vietyä eteenpäin. Mutta katsotaan tuossa seuraavaksi vähän, että miltä ne meidän sivustot siellä näyttää. Mulla ei ole suoraan jaettuna sitä sivustoa, meillä palomuurit estää sen ennen kuin sitten tulee ihan se virallinen sivusto julki. Mutta siellä on tosissaan esiteltynä pankkialalta erilaisia urapolkuja. Siellä näkyy esimerkiksi asiakaspalvelutyöstä kertomusta, siellä näkyy rahoitusanalyysin tekoa, IT-tukea, digitaalisuustyötä. Ja me ollaan haluttu mahdollisimman monipuolisesti esitellä näitä erilaisia työtehtäviä, myöskin erilaisia henkilöitä erilaisilla taustoilla ja erilaisilla urapoluilla, jotta se näyttäytyisi mahdollisimman monipuolisesti se finanssiala ja Nordeassa työskentely sitten myös nuorille. Ja itse asiassa näiden lisäksi, siellä näiden uratarinoiden lisäksi, niin siellä on myös tosi upeita tämmöisiä My Day-videoita. Mulla ei tässä nyt ollut kuvaa niistä, mutta mä luulen, että tämmöiset My Day-videoklipit, joita meidän kesätyöntekijät on omasta työstään sinne kuvanneet, niin kuvaa sit nuorille myöskin enemmän sitä, että minkälaista se ihan arki siellä työssä on ja miltä se arki näyttää. Ja sitten tietysti tämmöinen videoformaatti on varmasti somen myötä nuorille myös tosi tuttu ja houkutteleva, niin sitä kautta näkee myös fyysisestikin sitten, että miltä se konttori näyttää ja minkälaista se työskentely on, että on se sitten toimistolla tai etänä. Mutta sinne on kattava koostettu näistä erilaisista työtehtävistä kuvauksia, henkilöiden uratarinoita ja sitten on näitä My Day-videoita. Ja ne kaikki työtehtävät, ei työtehtävät, vaan kaikki nämä opiskelijoille tehdyt tehtävät liittyy sitten just näihin uratarinoihin ja niihin, että nuoret pääsee peilaamaan sitten niitä omia kiinnostuksen kohteita, että minkä tyyppisistä työtehtävistä he voisivat olla kiinnostuneita, minkälaista osaamista heillä itsellään on, minkälaista osaamista olisi hyvä kerryttää, minkälaisia oppiaineita opiskella, entäs tulevaisuuden opiskelut, että minkälaiset sitten veisi näihin työtehtäviin. Ja sitten myös voi todeta, että hei, ei tämä ole mun ala ollenkaan tämän kaiken tutkiskelun jälkeen, ja sehän on se arvokas tieto niille nuorille, että ne tietäisi ja sitten sen pohjalta pystyisi tekemään sitten hyviä päätöksiä. Mutta joo, ihan loppuun vielä, aika todellakin meni nopeasti. Haluan vinkata myöskin hyvin ajankohtaisen asian, eli taloussankarikilpailu, joka järjestetään vuosittain 8-luokkalaisille. Lisätietoa siitä löytyy tuolta taloussankari.fi-sivustolla. Eli 1.10. on alkanut ilmoittautuminen tähän kilpailuun. Jokaisesta koulusta voi ilmoittautua ihan minkä kokoinen ryhmä vaan näihin karsintoihin, ja karsinnoista sitten valikoituu 10
parasta joukkuetta, eli koulua lähtee edustamaan sitten tämmöinen 5 hengen tiimi loppukilpailuun, joka järjestetään Nordea-kampuksella Helsingissä. Ja sitten kuka sitten voittaa tämän loppukilpailun, lähtee sitten Suomea edustamaan Brysseliin European Money Quiz-kilpailuun, eli se päättyy sitten tämä kilpailusaaka sinne toukokuun loppukilpailuun Euroopassa. Mutta tämä on kilpailu, joka on inspiroiva ja innostava, taloustaitoihin opettava, ja siihen kannattaa käydä tutustumassa tuolta taloussankari.fi-sivustolta, ja lisätietoa saa sieltä sitten myöskin ilmoittautumislomakkeen lisäksi. Mutta joo, tässä oli tällä kertaa mun kaikki tähän UraX-sivustoon liittyen ja sitten vähän ajankohtaisia vinkkejä. Tuhannet kiitokset Kati myös sinulle. Oikein hyvä esitys, ja taas tuli itsellekin uutta tuosta Nordea Pankissa työskentelystä, näinhän se on, ja varmasti opoille yhtä lailla. Haluatko sinäkin laittaa sen linkin, tuon taloussankarilinkin tuohon, ja Anniina laittokin chattiin jo nuo teidän Nordean tuohon esittelysivulle UraX-palvelussa ja tehtävään suorat linkit myöskin. Tuosta palomuurista en malta olla sanomatta sen verran, että todella urax.fi on nyt julki ja se on ihan jo virallinen sivu. Me ollaan muutama viikko takaperin tehty tosi paljon töitä näiden palomuurien suhteen, että Suomessa on sellaisia palveluntarjoajia, jotka estää niin tämmöisiä uusia sivuja, tietenkin niin tietoturvahyökkäyksiltä ja näin. Ja me ollaan nyt 6, 7 tai 8 näitä isoimpia, mitkä hallinnoi valtakunnallisesti. Niin tämmöiseen toimijaan on oltu yhteydessä, että tämä sivusto on laitettu semmoiselle whitelistalle, koska tämä ei toiminut monissa kunnissakaan vielä. Tämä on myös opoille nyt tämmöinen pieni kysymys tässä, että jos nyt jossakin kunnassa, eli vielä viikko sitten ei toiminut vaikkapa Helsingin kaupungin koulutuksen järjestäjien kouluissa, niin laittakaa meille pikimmiten myös siitä tietoa. Ja Katin kanssa voidaan jatkaa keskustelua sitten, että mikä torjunta siellä teillä vielä on päällä, mutta halusin vielä sen sanoa, että urax.fi pitäisi nyt toimia ihan siinä muodossaan kaikkialla. Tämä oli hyvä tieto, ja pakko vielä lisätä tuohon, että kun olette aktiivisia siellä ja käytätte näitä tehtäviä, niin mekin otetaan ilolla. Tietysti Satu ja Anninan kautta palaute tulee meille, mutta jos tulee mieleen jotain ajatuksia, ideoita kehitettävää näihin tehtäviin, niin mekin ollaan aktiivisesti kyllä kehitystyössä mukana, niin laittakaa vaan palautetta ja ideoita, ajatuksia, niin kehitetään tehtävät sellaiseksi, että ne palvelee teidän nuoria parhaiten. Just näin. Tuo oli hyvä huomio. Kiitoksia kaikilta opoilta ja sitten myös kehitystiimiltä saadaan vielä semmoista tiivistettyä palautetta. Kiitos Kati tuhannesti ja mukavaa teille. Mukavaa päivää. Moi moi. Sitten meillä on enää tuossa muutama juttu teille. Siinä esityksen alussa oli puhekin tuosta tulossa olevasta OPX-palvelusta, niin ehkä me voidaan pieni sneak peek ottaa siihen ja sitten vetää yhteen. Tosiaan huomasin nyt tuolta itsekin, että sinnehän pääsee tiettyjä reittiä sieltä jo nyt. Eli jos menette sinne, niin se ei nyt haittaa meitä ollenkaan, mutta siellä ei ole esimerkiksi mobiilioptimointi kunnossa. Että tässä ihan piakkoin laitetaan sekin kuntoon, mutta mikä se siis olikaan tämä OPX, niin ohjaajille ja opettajille suunnattu palvelu. Voitaisiin sanoa, että materiaalipankki esimerkiksi, joka sisältää oppitunneilla ja omaan ohjaajan työhön tarvittavia työkaluja ja vinkkejä. Eli siellä nyt voi olla esimerkiksi vinkkejä näistä yritysvierailuista, vaikka tämmöisiä niin kuin vierailijoita ja vierailumahdollisuuksia. Tai sitten näitä tapahtumia, mitä tuossa jo mainittiinkin näiden puheenvuoron aikana, ajankohtaisia tapahtumia, mitä esimerkiksi meidän yhteistyökumppanit järjestää, tai mitä yleensäkin opoille tarjotaan näitä yleisiä tapahtumia. No sitten siellä voi olla koosteita esimerkiksi, että miten voi ottaa vaikka työelämäosion käyttöön, eli tämmöisiä teemoittain olevia paketteja, jonka voi suoraan käydä nämä asiat läpi vaikka tähän työelämään liittyen, ja sitten tässä on siihen sopivia tehtäviä.
niin niitä siellä voi tosiaan olla. Sitten siellä on infoa Opopassin ajankohtaisista koulutuksista. Ja no tuo viimeinen ehkä, että valmiita tuntisuunnitelmia niin liittyy just näihin teemoihin, että esimerkiksi itsetuntemukseen liittyvä tuntisuunnitelma, jossa sitten vähän autetaan opoa, että koska aikahan on meillä kaikilla just se, mitä ei aina ole, niin sieltä voi sitten johonkin helposti saada sellaisen ratkaisun, että voisikin pitää vaikka tällaiset oppitunnit. Jos käydään ihan kurkkaan, miltä se nyt näyttää, niin tältä se näyttää, eli tuo hahmo siellä toistuu, ja tämä toimii vähän niin kuin blogi lähtöisesti, eli siellä on niitä, ketkä nyt on blogeihin tutustunut varmaan kaikki, niin on näitä tällaisia niin kuin, esimerkiksi tuossa noita asiasanoja, millä sitten voi lähteä etsimään tietoa. Ja jokaisesta avautuu niin kuin oma. Mutta siellä on nyt kaikenlaisia bukeja, niin kuin huomaatte vielä, että tämä ei ole siitä etusivulta nyt vielä julki. Mutta pian on tämäkin julki ja saatte sitten tiedon, milloin tänne pääsee. Mutta tältä se tulee näyttämään aika lailla sitten. Hyvä. Meillä on niin kuin viimeisiä viedään, voisiko sanoa, niin nyt olisi niin kuin pari minuuttia, jos on jotakin tullut chattiin kysymyksiä tai joku haluaa ihan sieltä laittaa mikin päälle ja huikata oman kysymyksen, niin nyt olisi erittäin hyvä hetki sille. Ja sitten muussa Voisin tapauksessa. laittaa tuon tallennuksen tässä vaiheessa pois. Muussa tapauksessa